Joo, yhtä kaikki, niin ideana me vedettiin tuonne... Oota hetki, jos siellä ei vielä porukkaa. No on siellä kuitenkin joku. Niin vedettiin tuonne TikTokiin tuossa liveä vähän ja nyt on tarkoitus vähän vastailla teidän kysymyksiä. Chattiin saa laittaa mitä tahansa haluatte kysellä. Toivotaan, että asiallista kieltä käytetään ja meillä on tarkoitus tehdä positiivista formaattia tässä näin, kenellä kaikilla on hauskaa, niin mennään myös chatissa sen mukaan. Mutta odotellaan hetki, että saadaan ihmisiä tänne paikalle. Nyt on yksi. Yksi? Voi. Koska me saadaan tänne 2? Onhan tää nyt Suomi radalla varmasti chatissa. On. Okei. Se on hienoa, että Suomi. Tiedätkö mitä me tehdään nyt? Mä vedän puhelimen auki. Eikö näin? Vedän tänne Paavo Honkajuuri. Mitä mä teen? Sillä aikaa kun sä edät sitä, niin Anteeksi. Mä voin vastaa sillä aikaa tässä kysymykseen. Siellä on, että tuotantoruutu. Me tuossa TikTokin puolella jo selitettiin tätä asiaa, että tuotannon tarkoitus on mahdollistaa formaatin tekeminen, pitää huolta siitä, että saadaan hyvät kilpailijat, saadaan hyvä kilpailu aikaiseksi, hyvä formaatti aikaiseksi ja sitten, että kaikilla on turvallista toimia siellä. Tuotannon homma ei olla siellä kameraneessa, vaan kilpailijoiden homma ja juontajien homma on olla siellä kameratteessa, ei tuotannon. Mutta jos te haluatte kuulla tätä enemmän, mitä tuotanto tällä hetkellä puhuu, meillä on tuossa kamerat ja nämä kohta aloitetaan tämä homma niinku uudestaan. Teitä on hyvin porukkaa siellä. Niin mikäs tää meidän kikki hommeli kummeli oli? Mikä meidän kikki-nimi on? Onko se niinku ihan... Suomi radalla. Suomi radalla, se on ihan virallinen. Sillä löytyy se. Sillä löytyy se, että Suomi radalla löytyy, porukka lisääntyy sitten niinku tätä menoa. Joo. Kyllä juuri näin. Tulkaa ihmeessä se TikTokin puolelta myös tänne. Ei mitään 2 tuntia. Saatte kysellä kysymyksiä, mitä nyt tulee mieleen sitten formaatista, tämmöisistä näin peruskysymyksistä. Me vastaatiin jo tuolla tunnin verran TikTokin puolella ja nyt vastaillaan sitten 2 tunti täällä. Ei mitään muuta kuin tervetuloa mukaan. Ja nyt oikeesti mä joudun sulkeen tämän, kun äsken kävi, mä joudun sulkeen tämän liven täältä, niin tulkaa kikkiin ja meidät löytää Suomi radalla. Suomi radalla. Ei muuta kuin sinne ja saatte varmasti joka ikiseen kysymykseen ja vastaukseen. No ettei joka ikiseen, mutta ainakin melkein. Ainakin melkein. Jos ei ole rivoja. Mutta joo, mä voisin tässä kertoa teille. Vedetään sen verran auki vielä. Sillä aikaa, kun liveä odottelette siellä, että mistä tästä hommassa on ylipäätänsä kyse. Eli 10 päivää ja 12 kilpailijaa. Siinä kilpailijoista on kysytty paljon, että onko ne tunnettuja, onko ne sitten jotain vaan ihan randomisti valittuja. Niin vastaus tähän on, että sekä että. Tällä hetkellä meidän ajatus on, että 4 ihmistä tulisi semmoista, ketä ei niin sanotusti ole niin hirveän tunnettua. Me aloitettiin viime torstaina tämä haku, ja sähköpostia voi hakea vieläkin tietysti aina tuonne elokuuhun asti. Niin sinne tuli 2 niin hyvää hakemusta, että ne on melkein niin kuin velvollisuus ottaa mukaan tähän kilpailuun. Ja niitä hakemuksia tuli yllättävänkin vähän. Niin, mutta en mä tiedä, mä sanoinkin noin, että varmaan ne helmet tuli nyt ensimmäisenä. 4 tullaan ottamaan semmoista ja sitten 8 semmoista somesta tunnettua henkilöä. Mutta meidän niin kuin tärkein homma siinä on, että rakennetaan se ryhmä semmoiseksi, että ne tulee hyvin keskenään toimia. Me ei haluta mitään yhtä megatähteä sinne, vaan me halutaan se ryhmä niin kuin toimimaan siihen. Tulkaa kuuntelemaan tää Suomi radalla kikki. Sitten on pakko lopettaa nyt. Moi. Ja sitten tulkaa oikeasti kuuntelemaan. Meillä on bussi aina semmoista, me puhutaan itse tuotannossa semmoisesta tukikohdasta. Eli se on Joensuun tila Sipoossa lähellä Söderkullaa. Sinne saa kuka tahansa tulla seuraamaan tätä formaattia.
Ja se bussi palaa sinne joka ikinen yö, joka ikinen päivä, missä tahansa me käydään, niin se palaa sinne ja ajetaan yötä myöten takaisin, jos ollaan jossain bileissä, tai sitten muuten, jos käydään päiväkeikka heittää jonnekin, niin se palaa sinne, niin siellä paikan päällä tulee olemaan Joensuun tilalla frisbee-golfia, lentopalloa, minigolfia, uimista, saunaa, suihkua, tämmöistä. Tätä kaikkea te pystytte seuraa terassilta. Siinä terassilla ja sillä alueella, mikä on rajattuna sille Suomi-radalle kilpailijoille ja bussille ja näille teltoille, mitkä on siinä bussin etupuolella, se on rajattu sinne, ette pääse ihan iholle, mutta pystytte seuraamaan hyvin siitä. Striimaaminen on tosiaan kielletty siitä terassilta silloin, että me saadaan tietysti oma striimi sitten mahdollisimman näkyväksi. Kilpailijoiden tehtävänä on järjestää eri paikkakunnilla bileitä perjantaisin, lauantaisin, keskiviikkoisin, ja se on niiden tärkein tehtävä. Ne saa käyttää siihen kontaktejaan, katsojat pystyy hommaamaan heille niin kuin omat puhelimet käyttöön, jos pystyy käyttämään sitä kautta kontaktejaan tai jotain tämmöistä. Striimataan 247 livenä, tää näin, ja siinä pääpiirteet tämä kaikki loppuu Helsinkiin, ja tämä koko paketti alkaa 16.9. Helsingistä, ja siitä siirrytään Joensuun tilalle, että ne avajaisiinkin pääsee sinne Joensuun tilalle terassille seuraamaan. Suosittelen lämpimästi tulemaan kuuntelemaan hyvää musiikkia, bilettämään, ja siinä on tämmöistä. Näin. Siellä on kysymys, onko Porvoo yksi kohde? Mä en näitä paikkakuntia sen tarkemmin pysty sanomaan tällä hetkellä, mutta ei se kaukaa liippaa se Porvookaan. Sanotaan näin. Tuleeko tonne joku äänestyssysteemi sivuille, kun pluginin joo, tulee äänestys. Eli kilpailijoiden pudotukset tulee menemään sillä systeemillä, eli kilpailijat keskenään valitsee, että kuka järjesti ja panosti vähiten siihen viikonloppubileisiin järjestämiseen, ja siitä menee sitten tiputukseen, ja te äänestätte sitten, ketä sieltä tippuu. Ja äänestys tapahtuu tuolta nettisivujen kautta suomiradalla.fi. Siellä on nettisivujen raakileet nyt julkaistu. Kuulostaa hyvältä. Montako kilpailijaa tulikaan kaiken kaikkiaan mukaan? 12 kilpailijaa tulee mukaan kaiken kaikkiaan. Täällä on muuten paljon positiivisempia kommentteja kuin TikTokissa. Toi on muuten oikeasti, mä huomasin sen ennenkin. Mutta... Tämä on käsittämättä. Hyvä te. Siis, hyvä kikki. Siis mä oon aina tykännyt kikistä. Siis kikki on semmonen, tiedätkö, sieltä löytyy niinku meininkiä. Täällä ei ole trolleja, tiedätkö? Täällä on pelkästään asia-ihmisiä. Joo. Erittäin hyvä. Ei mitään, laittakaa vaan kysymyksiä. Sitten rahoituksesta on kysytty paljon, ainakin TikTokin puolella. Mä melkein osaan jo vähän arvaa, mitä kaikkea ihmisiä kiinnostaa. Niin yhteistyökumppaneilla ja sponsoreilla ei tässä ole mitään muita rahoittajia. Ja eikä tätä nyt oikein millään muulla tavalla pysty myöskään rahoittaa. Eli yhteistyökumppaneita ja sponsoreita edelleen halutaan enemmän lisää. Meillä on jo niitä silleen, että pystytään tämä homma ylipäätänsä toteuttaa, mutta totta kai yritystoiminnasta kun puhutaan, niin halutaan niitä lisää tänne myös. Laittakaa vaan kavereillekin tietoa tästä hommasta. Me ollaan ainakin tosi innoissaan tuotannon puolella, että mitä tässä on. Tätä on nyt reilu puoli vuotta rakennettu tässä näin, ja nyt alkaa homma olla niin sanotusti siitä, niin nyt aletaan tekemään sopimuksia. Niin tämä on niin kuin siinä mielessä hieno että tähän asti se on ollut vähän semmoista pakkopullaa, että suunnitellaan ja kaikki vaan suunnittelee, mutta nyt me alkaa mennä sopimuksia tasolla, niin se on aina hienoa. Se on juurikin näin, ja mitä hän sanoi äsken, niin kuin kaikki ollaan innoissaan tässä hommassa. Mä tein koko viime yön töitä tän eteen. Mä tein oikeasti koko viime yön töitä tän eteen. Mä menin aamulla nukkuun. Mä oon nukkunut 2 tuntia. Mä oon nukkunut viimeinen 2 tuntia. Mä oon kaikki vittu laittanut. Mä oon kaikki mitä musta lähtee, niin mä oon laittanut häneen.
mikä istuu mua vastapäätä. Te ette sitä näe tällä hetkellä, mutta mä oon kaikki, mitä musta lähtee, niin mä oon laittanut hänen likoonsa. Ja sen mä sanon, että kun tää live lähtee poikki, niin tää Honkajuuren Paavo lähtee nukkumaan. Ja mä voin sanoa, että mä nukun sitten huomenna. Ja vitun kovaa. Anteeksi kun kiroilen. Anteeksi, mä sanon vielä kerran sen vittu-sanan tuonne. Älä nyt sano enää yhtään sanaa, kun vastataan kysymyksiin täällä. Mä nukun huomenna helvetiin. Mä nukun huomenna iltaan asti. Mutta Tässä on hyvä kysymys. Mitä palkintoja tässä on kilpailijoilla? Eli tämä perustuu siihen, että kun kilpailijat järjestää niitä bileitä, ne myy myös niitä lippuja. Sanotaan, että kuvitellaan, että oltaisiin Turkuun menossa järjestää bileitä vaikka lauantaina. Ne viedään sinne edellisenä päivänä pyörimään sinne kaupunkiin kuvausryhmineen mukana ja myymään niitä lippuja. Niin paljon kun ne myy niitä lippuja, niin sitä mukaan kasvaa palkintopotti myös heille, mikä sitten jaetaan lopuksi 10 päivän päästä siellä Helsingissä. Eli he itse rakentaa sen palkintopottinsa sinne. Sitten tuossa oli, mikä teidän keskimääräinen katsojatavoite on, kun homma käynnistyy. mä en näe, kato, mulla on chattia tässä ollenkaan. Mistä mä saan chatin tehdä? En mä tiedä. Niin, mikä on keskimääräinen? Meillä ei ole oikeastaan semmoista tavoitetta, vaan yritetään niin kuin lähinnä sitä, että saadaan kaikki tekniikka, tämmöiset näin. Sen verran voin paljastaa, että tämä ei tule jäämään meidän viimeiseksi formaatiksi. Eli tätä varten on perustettu yritys, mikä alkaa tuottamaan someformaatteja eri näköisiä. Ja tämä Suomen radalla nyt on ensimmäinen. Mitä voi odottaa ensimmäisestä kaudesta, ensimmäisestä ohjelmaformaatista? No, toivotaan, että puhutaan tuhansista katsojista. Jos kaikki menee erittäin nappiin, me puhutaan 10 000 katsojasta, niin se on aika kova. Sanotaan, että se ehkä meidän tavoite voisi olla niissä kohokohdissa 5-10 000 katsojan kohdalla, niin kuin kohokohtien kohdalla. Muuten se on varmaan sitten semmoista, on vaikea arvioida, mutta sanotaan, että se on jossain siinä varmaan pyöri. Sitten jos mut menee kysymyksiin ohi, niin laittakaa ihmeessä uudestaan. Se ei ole teidän väheksymistä, vaan sitä, että niin kuin mä jään jumiin tuohon. No, ota ääni pois. Sori, joo. Onko vaikeaa saada kilpailijoita, jos ei tiedä, mitä siitä voi voittaa? No itse asiassa mun mielestä me ollaan kontaktoitu tosi paljon näitä, mitkä on somessa esillä, niin kaikilla on positiivinen suhtautuminen. Ihan kaikilla, kun tätä on selitetty, että ei ole ainakaan negatiivista tullut. Eikö se olisi fiksua antaa yleisön pitää liveä siellä terassilla, mutta ei alueella. Tällöin myös uusi yleisö löytää ohjelmin paremmin. No ei me ei anneta. Me päädyttiin siihen, että ei anneta, koska täältä on mahdollista sit jakaa noita klippejä, mihin toi homma aika paljon perustuu niin kuin jo niin yhteistyökumppaneidenkin takia pelkästään, että he saa sitten sen näkyvyyden siihen. Niin päädyttiin siihen, että se terastilta ei striimata. Paljonko voisi arvioida voittopotti? Kyllä me puhutaan toivottavasti 10 000. Millä perusteella tämä juontaja on valittu? Mä olin Paavoon yhteydessä ja kysyin, että lähdetkö mukaan, ja sitten se lähti vähän isommin tähän mukaan. Niin tälle. Miksi Paavo on niin hiljaa? No. Sen takia, kun mä pälätän tässä koko ajan. Eikä se liity niinku siihen, että miksi mä oon niin hiljaa. Mä en ole ADHD, mähän puhun aina. Mulla on niinku, aina suu käy, mutta mä lupasin aamulla tänään, kun mä tein sen TikTokin, että tuotantoryhmä puhuu ja mä pidän turpani kiinni. Ja mä pidän tai yritän pitää niin puheestani kiinni. Joo, laittakaa vaan kysymyksiä sinne. Saa esittää oikeastaan mitä vaan, mutta ei me tietenkään koko formaattia voida. Sanotaan, TikTokin puolella kysyttiin, miksi tuotanto ole kamerassa. Sen takia, kun tuotanto yleensä toimii kameran takana eikä edessä. Kilpailijat on siellä ja juontajat on kamera edessä. TikTokin puolella kysyttiin paljon sitä, että onko se pelkästään alkoholilla läträämistä. No, se on vahvasti myös sitä ei käy kieltäminen.
mutta siellä on myös paljon semmoisia kilpailuita. No, ei viiti mennä niin kuin hirveän paljon aukasta, niin mitä hyötyitä ei katsoa sitten, jos mä kerron tässä kaiken, mitä siellä tulee tapahtua. Siellä tulee olemaan vieraita iltaisin, silloin kun ei niin sanotusti bileitä järjestetä jossain kaupungeissa. Siellä kilpailijat saattaa itsekin järjestää bileitä siellä, saattaa teille jopa järjestää sinne Joensuun tilalle jotain bileitä, jotain tämmöisiä näin. Me halutaan nyt tuoda tämä niin kuin reality niin lähelle sitä katsojaa, että katsoja pääsee itse osallistumaan siihen. Onko montakin juontajaa? 2 tai 3 on vähän epäselvää vielä, mutta 2 vähintään. Vittu, mä saan jalkaan mihinkin. Ja mä oon tämmönen hölmöilijä tällä hetkellä. Mutta hei, näillähän sitä saadaan. Paavo on hyvä hölmöilijä. Mitä? Tämä on mennyt ihan hyvin. Mutta siis mä oon todella yllättynyt, että täällä Kikissä on 1,000,000 kertaa siistimpi chatti. Ihan 1,000,000 kertaa. Toi on niinku ihan toista luokkaa. On. Toi on TikTok on niinku, toi heitetään kyllä ihan mäkeä toi koko TikTok. Siis sen mä sanon oikeasti rehellisesti, niin mä oon vetänyt aika paljon tuolla TikTokia ja no, kikkiä mä en ole vetänyt oikeastaan yhtään. Mutta sen verran, mitä mä vedin niin Kikissä aikanaan, niin se oli oikeasti aivan loistavaa. Mutta sitten mä vedin tuolla TikTokissa, niin TikTokissa pitää ottaa niin 70% pitää ottaa tosta sisään ja täältä pihalle. Ja muistakaa, ei saa rovosoitua, kun miten se sanotaan? Provosoitua. Ei saa silloin kun rovosoida, niin ei saa rovosoitua. Mä oon väsynyt tällä hetkellä. Sitten tuossa on, tuleeko tänä iltana Paavolta mainostusliveä TikTokkiin. Omilla kanavillaan meidänkin henkilökunta saa tehdä ihan mitä haluaa. Meidän omilla kanavillaan on ihan omat säännöt, mitä täällä toimitaan, mutta me ei omisteta ketään ihmistä tai me ei tulla omistamaan. Tässä tulee muitakin ihmisiä olemaan niin kuin tuotannosta niin kuin kamera eessä näkymään juontajia, tämmöisiä näin. He saavat tehdä omassa livessään ihan mitä vaan. Mutta sen mä sanon, että esimerkiksi Juhalle mä soitin eilen soitin hänelle ja mä kysyin, että saaks mä vetää tämän liven millä lailla, että saaks mä oikeasti vetää överiksi tämän liven, että tiedätkö, että nyt mä vedän kännin liven, saaks mä vetää niin överiksi kuin ikinä voi olla. Niin se oli kiva, kun hän sanoi mulle, että teet mitä teet, mua ei kiinnosta vähääkään. Ja ei tuotantoryhmää kiinnosta vähääkään, kunhan et vaan, tiedätkö, hauku tätä porukkaa. Joo. Niin, me ei tosiaan omisteta ketään ihmisiä ja yleensä kun tämmöiseen formaattiin lähtee, niin ne on jollain tavalla somen kanssa tekemisissä, niin eihän me voida mennä kertomaan, mitä ne saa tehdä omassa kanavassaan ja mitä ei. Mutta meidän kanavalla on sitten tosiaan, niin kuin sanoin, niin, selvät säännöt. Sitten tuossa on kysymys, että onko juontajat selvinpäin. Ja siis tuotanto on töissä siellä. Eli siihen malliin sitten jokainen voi siitä päätellä. Se, että ottaako joku, jos siellä järjestetään vaikka esimerkiksi teille bileet joku ilta, ollaan kutsuttu teidät sinne niin, ja pääsette kilpailijoittakaan bilettää sinne, niin jos siinä juontajat ottaa nyt kolpakon tai 2, niin ei varmasti ole maailmanloppu se asia, että pidetään semmoinen rento, hyvä fiilis siinä, mutta meillä on 13-15 ihmistä töissä siellä sen 10 päivän ajan, niin eihän siitä yhtään mitään tule, jos siellä on 12 kilpailijaa kännissä ja 15 tuotantotiimiä kännissä, niin kyllähän nyt jokainen tietää, että se johtaa ihan täyteen katastrofiin. Sä meinaat sitä, että mä en saa potkuja ekana päivänä. ei tule ekana päivänä vielä. Että kannattaa ottaa pari, kun piti ottaa pari tuommoista kilpailijaa sinne varalle. Niin pitäisikö ottaa kumminkin pari juontajaa varalle? Juontajia tarvii ottaa enemmän varalle. Joo, tuossa koska bussin julkistus, sehän on vuokrabussi, mikä meille tulee. Ja se tulee meille syyskuussa. Ja sitten kun se saadaan teippeihin ja saadaan varusteltua kamerat, mikit sinne bussiin, niin kyllä se on hyvin lähellä sitä kilpailua, kun se julkistus tulee, tai peräti vasta silloin, kun se
kilpailu alkaa tuolta Helsingistä ja ajetaan sinne Sipooseen siitä sitten. Mutta joo, vastauskysymyksen hyvin lähellä kilpailua. Kilpailijat nukkuu bussissa. Tuossa oli kysymys siitä. Ja bussin eessähän on siellä Joensuun tilalla sitten semmoinen telttakylä. Me puhutaan kylästä. Ehkä se ei nyt ihan kylää ole, mutta siinä on sohvaryhmää, siinä on grilliä, tämmöistä. Nämä kilpailijat pystyy tähän ruokaa siinä. Tämmöistä näin. Pystyy vähän reippailla siinä, ottaa raitista ilmaa. Niin eihän siellä bussissa niin kuin olla loppupeleissä kun siirtymät. Ja kilpailijat nukkuu siellä sitten myös. Eli se on niinku se juttu siinä. Mitäs kun, kysyn tästä, saanko kysyä herra Kattotuolalta yhden kysymyksen? No. Mitäs kun mulla menee luiskakuivaksi? Niin. Niin mitäs mä sitten? Lähet nukkuu. Tuo oli vähän semmoinen kysymys, mitä mä en, siis toi on kysymys, mihin mä en ottanut vastausta. Siis mä otin pikkasen erilainen vastauksen tähän, mutta ei siinä mitään. Niin, tuossa on mä lähden nyt nukkuun, niin nähdään. Tuossa on mukavat syksyn sateet. Niin, se täytyy ottaa huomioon se syyskuun aika Suomessa, mutta sen takia siellä on tosiaan teltat ja yritetään rakentaa sinne mukavat olotilat. Ja siinähän on mukava syksyisin köllötellä siinä viltialla ja höpistä niitä näitä kilpailijoidenkin. Ei se nyt voi olla koko aika semmoista hirveätä ilotulitusta, täytyy niitäkin antaa levätä siinä välillä ja niin sanotusti nauttia siitä ajasta. Et mä haluan, että jokainen kilpailija, kuka lähtee tuolta ulos, että tämä oli, niin kuin sanoo sen, että tämä oli mahtava kokemus, että mä lähtisin tuonne koska tahansa uudestaan. Et siitä ei tule missään tapauksessa mitään kyykytystä eikä mitään, mutta tiukat säännöt sinne on kilpailijoille tulossa toisen koskemattomuudesta, fyysisestä koskemattomuudesta, huumeista, tämmöisistä näin ja tietyt sanat täytyy kieltää ja tämmöisiä näin, niin kyllä niillä on niinku tiukka sopimuspaperi nokaeessa, kun ne, ketkä tänne niinku mukaan lähtee. Tämä oli taas kysymys, missä kilpailijat nukkuu. Mä vastasin siihen jo bussissa. Niin, mutta tuli just äsken uusi. No niin, juurikin näin. No. Mukavaa syksy. Saanko mä kysyä tänne mitään? Saat. Okei, mäkin kysyn täältä yhden, niin herra Kattotuoli, mä sanon häntä herra Kattotuoliksi ja muitakin, niin saanko mä sviitin? Et saa sviittiä. Okei, mulla on muuta. Missä mä nukun? Siellä on bussissa sellaisia hyviä tavarasäilytystiloja. Rakennetaan sulle semmoinen kolo sinne. Kyllä se menee sielläkin. Menee se siellä. Onhan mulla lämmin peitto. On. Järjestetään yksi lämmin peitto. Mutta yhtä kaikki vähän vitsellä toi noin, niin tuotanto nukkuu sitten eri tiloissa ja itse asiassa vähän eri paikoissakin. Riippuen vähän tehtävästään, että bussikuski saattaa nukkua jossain vähän pitämällä ja se tietää, koska ollaan liikkumassa ja meidän pitää aina olla myös se, että me käydään välillä aika pitkälläkin sillä bussilla, niin siinä täytyy aina ottaa huomioon sitten bussikuski lepoajat ja kaikki tämmöiset näin, mutta 15 tuntia ne saa suhailla siellä menee, että aika pitkälle ja takas päästäänkin vielä, että pitäisi riittää meille. Ja jos mä saan häiritä tähän näin, niin siinä vaiheessa, kun me mennään pisimpään kaupunkiin, niin just mietittiin, että millä me päästään niin takaisin sieltä. Sitten mietittiin, että järjestetään tuntia aikaisemmin ja lähdetään tuntia aikaisemmin sieltä ajamaan. Niin päästään taas. Eikö se ollut näin kotipesään? Joo, siis se on tarkkaan suunniteltu se homma ja siitä tulee väkisinkin. Mä just kerroin tuolla TikTokin puolella, että no niin kuin vähän vihjasinkin jo äsken tuossa alussa, että Turku tulee olemaan yksi paikkakunta, minne mennään, niin se on vaan semmoinen tie, että siinä yksinkertaisesti tulee katko. Ja tuolla itse asiassa just tuli kysymyskin siitä, että mitäs nettihommat. Niin meillä on Starlinkki, meillä on Elisa ja sitten Telia, niin siellä ei ne pitäisi lennosta siinä. Meillä on aika hyvät systeemit siihen, mutta se on nytten
vaan valitettavasti niin, että se on semmoinen pätkä, missä tulee pommin varmasti katkoja. Ihan pommin varmasti katkoja. Että ei vaan niin kuin voi mitään, mutta ne katkot kestää niin kuin tyyliin 10 sekuntia, että siihen kenenkään maailma kaadu. Että me pystytään kaikki elää sen kanssa. Jos mietitään, että me 24/7 työnnetään liveä 10 päivää liikkuvista kohteista, niin jokainen ymmärtää, että semmoisia laitteita ei ole olemassakaan, että millä saataisiin se 100% varmaksi se lähetys, mutta siinä on sitten, ei se lähetys katkee siihen tulee vaan joku, että odota hetkinen ja sit se jatkuu siitä. Tuleeko lähetys pienellä viiveellä, että ehtii reagoida mahdollisimmin laittomuuksiin? Tulee joo. Tuo on otettu huomioon siinä ja tullaan ottamaan aika vahvasti huomioon. Erittäin hyvä pointtia. Tuo on niin kuin äärimmäisen asiallinen kysymys ja toteamus siihen. Saanko yhtään aukoa turpaani? Ei saa. Tämä on asiallinen. Katso, kun noin asiallisesti nyt, niin tuo chatissa... Saanko mä yhtään aukoa? Ei. Kun mä vaan halusin sanoa sen, että tiedätkö, meissä on se ero, tai heissä on se ero, että me ei tehdä tätä oikeasti niin kuin, ai viitti nimiä mainita tässä, mitä tehtiin tässä näin, mutta ne tehtiin pikkupoikien kanssa. Ja nyt tehdään oikeasti, mä oon päässyt ekan kerran, minä Paavo Honkajuuri, mä oon päässyt ekan kerran aidon, siis oikeasti täydellisen tuotantoryhmän kanssa tekemään tämmöistä hommaa, kun täällä on sellaisia, mikä tekee niinku, yrittää tehdä tätä, mutta nyt me tehdään tää niinku tosissaan. Ja mä kiitän heitä, että mä oon päässyt tähän mukaan. Ja nyt ollaan oikeasti niinku tosissaan tekemässä tätä. Ja tää ei ole mikään semmonen, että mikkihiirikku vaan, tai siis mä en ikinä saisi sanoa noin pahasti, mutta mä oon aidosti tässä nyt mukana. Ja olen kiitollinen, että saan olla. Joo. Me saadaan hieno porukka tähän. Minkälainen budjetti teillä on ollut tai tulee olemaan? No, budjetin yksityiskohdista ei kerrota tietenkään, mutta puhutaan niin kuin huomattavista summista, ettei tommonen valetti niin kuin 15 ihmistä töissä ja bussivuokrat kuskeineen, tilavuokrat, laitteisto, niin jokainen voi ymmärtää, että puhutaan isoista summista. Puhutaan isoista summista, että jos siellä on yhteistyökumppaneita, niin mukaan mahtuu vielä. Mutta sen verran ollaan saatu yhteistyökumppaneita nyt tässä kuitenkin mukaan, että niin kuin tiedetään, että pystyy järjestämään. Paljonko maksaa liput niihin bileisiin vai onko eri hintaisia? Ne todennäköisesti tulee olemaan eri hintaisia, mutta uskaltaisinkohan mä nyt sanoa vielä mitään. Mä en uskalla sanoa mitään, mutta pyritään pitämään ne niin kuin totta kai maltillisina, että niin kuin ihmisillä on mahdollisuus osallistua, koska me halutaan tehdä nyt reality, mihin niin kuin te osallistutte mukaan. Ja mä en ainakaan tiedä, että Suomessa on tehty ikinä tämmöistä, että missä näin isossa mittakaavassa ihmiset, katsojat pääsee mukaan sinne itse formaattiin. Ja sitten huomattavia vai oikeastaan, että päätätte kaikesta, miten se formaatti etenee siitä. Että mä en viiti tässä vielä kertoa niitä twistejä, mitä siinä on tulossa, mutta te päätätte niin kuin oikeastaan kaikesta. Täällä kysytään, että miten Paavo rooli pääsi tähän ohjelmaan, niin saanko mä vastata tähän? Joo, vastaan. Vähän niin kuin Matti Nykänen. Tämä oli vitsi. Hei, nyt meillä on ollut tuo chatti niin siisti tuossa, niin pidetään sun myös semmosena jatkossakin. Anteeksi. Niin katsotaan, onko siellä mennyt jotain kysymyksiä. Pasi Nurminen ajamaan bussia, please. Ei tule Pasi Nurminen ajaa bussia. Eikö se olisi hyvä ajaa? Voi olla. Näin, että... Mutta joo, yhtä kaikki, niin 16.9. starttaa sitten. Ja, niin, ja sitten noista lipuista itse asiassa tuli vielä sen mieleeni, että sinne Joensuun tilallehan ei maksa mitään muuta kuin parkkipaikka. Eli ei mitään muuta. Sitten kun menette sinne terassille, niin totta kai siellä joudutte jotain ostaa. Että silloin se on niinku se tilan pitäjän puoli sitten
mikä hoitaa sitä asiaa siellä. Totta kai pyritään siihen, että kilpailijat pääsee sinne moikkaamaan teitä ja kaikkea tämmöistä näin. Pystyykö Paavo olemaan skarppina mukana ohjelmassa? Pystyy. Kukaan ei ole tulossa bileisiin. Kyllä mä oon eri mieltä. Että kyllä aika moni ihminen on ollut tästä innoissaan ja varsinkin baarit ja noin, mitkä yhteistyökumppaneet ollaan tässä oltu yhteydessä, niin kyllä ne pitää tätä erittäinkin hyvänä. Että älkää olko niin negatiivisia. Mä uskon, että meillä on hyvät mahdollisuudet saada hieno formaatti tästä aikaiseksi. Voiko mitkä oli kaupungit, missä käytte? No nyt me ollaan julkaistu Turku, Helsinki, Tampere. Siellä on vielä useita paikkakuntia, mitä ei ole kerrottu, mutta tullaan kertomaan niistä sitten myöhemmin. Tuletteko myös pikkukaupunkeihin? Toi on hyvä kysymys. Se on meillä vähän harkinnassa. Siinä olisi arkipäivinä olisi aikaa tulla, pyörähtää jossain. Mutta katsotaan, se on itse asiassa vähän auki vielä, mutta siis jokainen ymmärtää, että ne bileet pitää järjestää niin kuin isolla paikkakunnalla, muuten siitä ei oikein, tai sanotaan, että riskit kasvaa ihan liian isoksi tuotannon puolelta. Kuinka paljon hakemuksia on tullut? Niitä on tullut 10, mutta mä sanoisin, että niin kuin yllättävänkin vähän. Mutta sieltä tuli 2 semmoista ihan helmeä. Siis aivan helmeä. Ja todennäköisesti ne on mukana meidän kilpailussa, ja nyt voi melkein jo sanoa niin. Mutta katsotaan, eli nyt on elokuuhun asti, ja elokuun puolellakin vielä pystyy hakemaan meille mukaan, että elokuun puolesvälissä lyödään niitä sitten lukkoon. Ne, ketkä on niin sanotusti nobodyja hakenut meille, kenelle ei ole niin iso somenäkyvyys, pystyy hakemaan info@suomiradalla.fi, eli info@suomiradalla.fi, sähköpostiosoitteeseen, teette minuutin videon, laitatte linkit teidän somekanaviin, puhelinnumero, lyhyt esittely itsestänne tekstimuodossa, ja sitten ollaan tarvittaessa teihin yhteydessä. Eli kuka tahansa pystyy sinne hakemaan, ja ei mitään muuta kuin rohkeasti vaan mukaan. Voi tulla aika hauska kokemus tästä 10-päiväisestä. Ja jos hän sanoo liian vaikeasti tämän, niin mä sanotaan vähän pikkasen yksinkertaisemmin. Niin ei tarvitse mennä kuin www.suomiradalla.fi ja ottaa se keskimmäinen linkki. Niin päästä pikkasen helpommalla. Ja siellä on ohjeet. Sori, kun vähän korjasin, mutta päästä vähän pikkasen helpommalla. Tässä lukee, että tämä markkinointi on vähän huonolla tasolla. Eihän tästä oikein tiedä edes kukaan, niin meillä on nyt 2 kuukautta aikaa, että se on vähän liian pitkä aika alkaa niin sanotusti markkinoimaan, että nyt kootaan sitä kilpailijajoukkoa sinne. Meillä on paikkakunnat selvillä, meillä on bussit selvillä, meillä on tukikohta selvillä, meillä on tuotantotiimi kasassa, meillä alkaa yhteistyökumppanit ole kasassa, toki lisääkin saa vielä tulla, ottakaa yhteyttä, niin markkinointi alkaa tuossa elokuun puolessa välissä. Kuukausi jää aikaa siinä markkinointiin, se pitäisi riittää siihen. Että kyllä sitä on yritetty miettiä silleen, että sitten alkaa se totinen markkinointi siinä. Ja tännekin kanavalle tulee sitten live ja pikkuhiljaa aletaan sitten kilpailijoita julkistaa ja ne tulee mukaan tänne liveihin ja ne saattaa jopa itse vetää täällä meidän kanavalla liveä. Että osan kanssa on tämmöistä puhuttu ja todennäköisesti näin tulee olemaankin. Kuinka monta päivää tämä homma kestää? Viikon vai enemmän? 10 päivää kestää, eli 16.9. alkaa ja siitä 10 päivää eteenpäin. No niin, keskeytyks mä? Ei, sä pitää keskeyttää. Anna mennä vaan. Mä näen noita. Turpakin ja juontaja antaa puhua. Ai jaa, okei. No mä en ole millään tavalla tässä niinku juontajana. Tässä tapauksessa en ole. Että mä annoin niin kuin mä sanoin, että tiimi puhuu ja mä oon turpakin. Niin kuin mä sanoin. Tuossa on pari viikkoa sitten oli ihan hyvä markkinointi saunailta. Joo, siellähän oli Paavo ja Julle ja Helman, niin
ottamassa vähän isomminkin kuppia ja mistä ne Hangasta, kun ne päätyi sitten lopulta Hämeenlinnaan ja sieltä Helsinkiin sitten. Että olihan siinä meno ja meininki, mutta joo, tai itse asiassa niin, sillähän tonne kanavalle tuli se 800 tilaajaa ja kyllä se näyttää Kikissä olevan se juttu, että vähän räväkämpää hommaa pitää olla ja se on sitä markkinointia sitten. Mutta ehkä yritetään jotain muutakin väliin. Mutta sen mä pidän kyllä tai herra kattotuolina, mä pidän herra kattotuolina hyvää, että tiedätkö mitä herra kattotuoli sanoi mulle? Paavo, hienosti hoidit homma. Siitä mä tykkäsin. Mä tykkäsin, tiedätkö aina, mä yleensä en saa kehuja ikinä keltään. Niin herra kattotuoli sanoi silloin, että nyt hoidit Paavo hienosti homma. Edustiko se saunareissu sitä, mitä on tulossa? Ei mun mielestä, koska se on niin kuin enemmän sitä ryhmässä oloa sitten ja semmoista enemmän ehkä, niin kuin mä sanoin, että kyllä tässä niin kuin vahvasti alkoholi on mukana ja pitääkin olla, mutta ehkä se on enemmän semmoista, niin kuin, että siinä on aktiviteettia koko ajan, että ei ehkä ihan niin paljon istuta paikallaan ja lätistä vaan, että ei se edustanut, sanotaan näin. Antakaa tulla vaan, kyllä herra katto tulee vastaan. Kuka tämän rahoittaa? Se on, niin kuin ollaan sanottu, niin yhteistyökumppanit ja sponsorit, ettei näihin oikein mitään muuta tyyliä ole. Että kasinomainostajia me ei voida niin kuin sinänsä käyttää tässä näin. Että kun Suomessa toimitaan, niin se on yhteistyökumppanit ja sponsorit, mitkä tähän lähtee. Että vielä mahtuu yhteistyökumppaneita mukaan, ottakaa rohkeasti yhteyttä. Missä olette nyt siistit tilukset? No joo, sitä ei kommentoida nyt. Sitä. Mikä mä voin paljastaa, että me ollaan siellä, missä aika hienot pellot. Mikä on kilpailijoiden sukupuolin jakama? Kyllä se pitäisi olla aika lailla 50-50. Ainakin mun oma ajatus on siinä. Näin. Paavo taitaa tämä rahoittaa suurimmaksi osaksi. No ei rahoita. Sen voin sanoa. Todellakaan rahoita. Ei tällä kehtaa edes puhua kattosohvalla viiraa päässä sen verran. Kattosohvalla. Mitä siellä sanottiin? Kattosohvalla viiraa päässä. Voisi olla niinkin. Oi vittu. Ei honka juuri vanhempi eikä nuorempi ei rahoita tätä niin kuin eurollakaan, sen voi vakuuttaa teille. Mutta sen mä voin luvata, että jos te hommatte mulle leikkuupuimuri, niin mä lähden puimaan kyllä peltoja. Vittu on meidän natipellot. Ja osaan muuten puida. Ei, laittakaa vielä muutamat kysymykset sinne, jos tulee jotain mieleen, niin sitten ruvetaan lopettelemaan tässä näin. Mutta elokuun alussa tämä kikki alkaa aktivoitua ihan perusteellisesti. Alkaa tulla säännöllisiä livejä, tämmöisiä eri naamoja, tämmöistä näin. Mutta näin, tuossa on, perustuuko tämä kasinon mainostuksiin? Niin kuin just äsken sanoin, niin kasinomainostajia me ei oikein voida ottaa tähän nämä toimintaa Suomessa. Tämä on äärimmäisen helppoa touhua, jos pystyisi mainostaa kasinoita Suomessa, mutta se ei Suomessa vielä ole mahdollista. Suomessa paha mainostaa juuri näin. Se on tämä Suomi sääntöyhteiskunta, mutta siihenkin on tulossa muutosta, mutta ei mennä niihin sen tarkemmin, että on tulevaisuudessa vähän helpompaa sitten. Pystyykö Juha mulle yhden jutun sanoa vielä tässä näin? Tuossa on, että miksi höpätät kameran takana. Sen takia, koska tuotanto toimii kameran takana, että tässä on tarkoitus kuvata juontajia, kilpailijoita ja näitä, ei tuotantoryhmää. Ja tässä mä haluan vielä kertoa tämän. Minä olen tällä hetkellä tämän niin kuin jutun naama, eli mä oon vähän niin kuin se Uuno Turhapuuro, hän on niin kuin Pere Vasanen tällä hetkellä. Niin hän hoitaa tämän homman ja minä toimin vaan kameroiden edessä. Elikkä, vai mitä sanoo Juha? Joo, näin se on. Ja eikä se ole niinku tuotantoryhmä, ei ole tässä nyt se juttu, vaan että me saadaan hyvät kilpailijat, hyvä ryhmä koottuu sinne, että niillä on hauskaa siellä, teillä on hauskaa, saadaan niinku huikeeta viihdettä, mitä tarvii saada. Ja se on niinku se juttu, mitä tässä yritetään rakentaa.
Ei silloin mitään väliä, minkälainen tuotantoryhmä on. Siis meillä on kyllä ihan todellisia ammattilaisia täällä näin, mitkä hoitaa kamerat, mikit, ylipäätänsä nitit, kaikki tämmöiset näin, että ne on aika vaativia tämmöisessä liikkuvassa formaatissa toteuttaa ja ihan helvetin kallistakin. Ja mä voin sanoa, että mä en tiedä noista yhtään mitään. Sen mä tiedän, että meitä on 13 ihmistä on niin kuin tuotantoryhmässä, missä on mikit. Niin noista, kun tiedätkö, mä en osaa mitään muuta kuin näytellä. Siis mikä mun rooli on? Mä oon juontaja, mutta mä oon myös se. Niin, no niin tulee pikkuhiljaa jokaiselle muotoutuvansa rooli. Mä teen mitä he sanovat. Sitten tuolla on, että toivottavasti sillä bussilla lähetä, mikä se rannassa on siis pitkä. Ei lähetä sillä bussilla. Tai ainakaan tietääkseni se ei ole rannassa. Pidetään se varabussilla. Niin. No ei se varabussilla katsoa. Itse asiassa meillähän on varabussi tässä näin neuvoteltuna. Että jos toi bussi, millä me lähdetään liikkeelle, hajoaa, niin meillähän tulee uusi bussi siihen, mutta se ei ole sitten teipeissä. Eli toivotaan, ettei niin käy. Mutta tässä oli varmaan tarkoitus se, että mun bussilla ei lähetä varmasti. Niin, just näin. Mutta sitten tässä oli joku, onko pottukoiraa otettu yhteyttä, tulisiko se? Mä en voi kommentoida niitä, kehen kaikkiin me ollaan oltu yhteydessä, mutta ollaan huomattavaan määrään ihmisiä oltu yhteydessä näihin somevaikuttajiin, some-striimaajiin, tämmöisiin ihmisiin ollaan oltu yhteydessä. Mutta muistakaa, että teilläkin on mahdollisuus tulla tähän formaattiin mukaan. info@suomiradalla.fi ja sinne sitten hakemusta. Minuutin video, lyhyt esittely itsestään, puhelinnumeroa, lyhyt tekstiesittely itsestään, nimi tietysti siihen, että olette ihan todellinen henkilö ja linkit sitten teidän somekanavista. Se ei tarkoita sitä, että teillä pitää olla hirveä määrä seuraajia siinä. Riittää, että teillä on niin kuin somekanava. Laitatte vaan siitä linkin, kun yksikin sanoi, että hän ei meinannut kehtaa laittaa, kun oli vaan 500 seuraajaa. Ei me niitä seuraajia haeta siinä, vaan sitä, että ylipäätänsä saadaan katsottua, minkälainen ihminen sä oot. Saako tässä toivoa? Saa toivoa. Paapolla on se rappiobussi, harmi ettei siellä ollut rannalla liiku mihinkään. Niin, Paavo-bussilla tehdään sitten todellinen rappiobussi. Käydään vetää se leimaa ja sitten lähtee rappiobussi liikenteessä. Mä en sano mitään. Voiko olla joskus? Hei, harvoin mä oon hiljaa. Niin nyt on se hetki, että mä oon hiljaa. Jos tuotantoryhmä haluaa ostaa mun bussin, niin olisin erittäin kyllä kiitollinen. Saako tästä toivo? Joo, Tomma luinkin. Edellisesti kulmat pyörästelen, koko ajan pyöritellen noppaa rahamies ei. Ja. Okei, mutta hei, me melkein voitaisiin alkaa lopettelemaan tässä näin. Tosi iso kiitos ensinnäkin tuosta siististä chatista. Tämä oli ihan äärimmäisen positiivinen kokemus tuon TikTokin jälkeen. Mä en tainnut TikTokia taida mennä enää ikinä, että kommentoimaan. Se oli niinku ihan sairas paikka. Et en mä tiedä, voiko ihmiset tosiaan niin huonosti, mitä ne ei tee mitään, mutta kaukoo päätä siellä. Tässä oli asiallisia kysymyksiä, jengi on iisesti noin chatissa, niin mä luulen, että me saadaan tästä kanavasta erittäin hyvä. Koska on seuraava live, kyllä me pyritään näitä tekemään. Mä en pysty lupaamaan mitään, mutta tämä tili aktivoituu isommin elokuun aikana, mutta nyt täytyy myös tehdä tämän heinäkuun lopun aikana, niin Paavo varmaan vetelee tänne jotain liveä ja... No siis, kun mä saan se, että luvan, niin mä vetän. Niin. Mutta sanotaan näin, että mä tuun omia liveeni vetää varmaan tuolla, mutta varmaan, niin kuin hän juuri sanoi, että mä en varmaan Suomi-radalla livejä enää tuu veteleen. Se on varmaan niin kuin poissuljettu. No katsotaan nyt, jos saataisiin jotain järkevää sinne aikaiseksi. Joo, mutta se on ihan totuus. Mutta kyllä meidän pitäisi nyt saada tämä tili vaan aktivoitua ja saada hyvää niin sanottua sisältöä, tämmöistä asiallista sisältöä. Niin kuin olen sanonut, niin jokainen voi omalla kanavallaan tehdä ihan mitä haluaa. Ja sanotaan näin, että mä en keltään lupia kysele. Kaikkihan te sen tiedät, että mä en kiinnosta vittuakaan noitten luvat, kun mä vedän liven päälle. Mutta sanotaan näin, että otetaan live, mutta otetaan live silloin, kun otetaan se.
Hyvä. Ei mitään, hei, tosi iso kiitos. Edelleen vähän jankutan nyt, mutta mä olin niin järkyttynyt tuosta TikTokista, niin erittäin iso kiitos siististä chatista. Ja ei mitään, mutta seuraavaa kertaa. Mäkin tuun varmaan äänelläni mukaan taas jossain kohtaa, ja kilpailijoita tulee sitten tänne kanaville. Jakakaa tätä kanavaa, että saadaan tilaajia tänne näin ja ihmisille tietoisuutta tästä asiasta. Niin. Ja hakekaa mukaan kilpailuun, eikö vaan? Juurikin näin. Nyt tällä hetkellä me halutaan siis tiedätkö, joka ikinen ihminen on oma persoona. Sitähän me haetaan. Kerro se persoona, minkälainen persoona sä oot. Jos sä haluat somemaailmaan, niin ota meihin yhteyttä. Me katsotaan se video ja Kyllä. nautitaan. Mä oon katsonut jokaisen videon, mikä meillä on tullut. Mä tiedän. Kyllä, ja ne on hyviä videoita. Ne on oikeasti. Nyt on tullut hyviä videoja siinä, siis oikeasti on tullut hyviä videoja. Ja älkää epäreikö siitä, että olisitte jotenkin huonompi kuin toinen. Kun me ei haeta mitään, kuka on parempi kuin toinen. Me haetaan vaan omaa persoonaa. Tiedätkö, kun oma persoona, tiedätkö, me ei haeta, ei te kilpaile keskenänne. On vaan oma itses, niin sä oot meidän messissä. Vai mitä Juha sanoo? Juurikin näin. Ei mitään, hei. Tähän on hyvä ratkaista. Tähän me ratkaistaan. Kiitos illasta ja kiitos kaikesta. Moi. Moi.